Tää ollaan niin leveässä asennossa, että me saadaan vielä saman verran serran, että saadaan yhtä paljon kantilleen. Ja niin överileveässä, että vaan pystytään yhtä paljon pitää saada kantilleen. Ja se on se asento. Kyllä toi vielä saa astetta jalat pystyyn. Tää voi tehdä ihan hyväkin. Joo. Vaan jalan pilkassa. Ihan niin, ettei sieltä päivä paista läpi. Aarekin, kato. Aika hyvin tulee. Jorin asentoa, sehän on Jorin semmonen rento, hyvä, luonnollinen. Ei vedetä eikä se takapaino, se oli hyvä. Sellainen takapaino, että tuntuu, että kärjet läpähtää ilmassa. Miettikää se laskeminen, että kuinka helppo on käännökseen lähteneen, kun ei suksessa kärjet. Silloin sattuu Samin puolelle. Silloin kärjät ilmassa. Joo. Ei ole liian jäykäs. No nyt se veti lipaat. No se meni tarpeeksi taakse. Uskalsin vetää överit. Se on ihan totta. Pikkasen on ateen jalat tullut auki. Ja vasuu ja vasuu. Vähän saa liikettä. Eikä romauta, ajaa tuntia. Miltä se tuntuu? Oliko mukavampaa, kun laskee noissa ääriasennoissa? Tuota asennon korkeutta. Mites tehdään eka? Vetää niin matalassa asennossa kuin pystytään. No niin. Ui.
Se tunnistaa, kun ne laskee tolle. Mennään tuonne etutuolille ja sieltä etutuolelta kello 13 karkaa. Sepon keittiö suora. Niin pitkälle sisäsuksi edellä kuin pystyy. Tämmöisessä asennossa. Ulkosukseen työnnät eteen ja sisäsukseen jätät taakse. Oi ihan kakko. Mikä? No, kato ohkko. Ohkkokaan ei vedä enää lantiolukkoa sinne, kun joutuu vetämään näin päin. Kuitenkin hakee aina tuota. Alkaa pikkusen ja sujumaan tähän. Ei jatkoa. Ja myötäkiertoaihe. Tatua ei tunnista tästä nyt. Hämmästyttävää niin. Ei Saaralle, vaan sille toiselle tytölle, sille kuusamolaiselle tytölle. Kuka? Ai, kuusamolaiselle. Tätä alas tonne ja jota yhden päivän aikana 50. Niin, kontrasti. Eri tapa, eri tekniikka. Mitä me käytetään? Mitä niveä me käytetään? Vilkoista polvista. Keskity. Seuraava. Kallistelkaa jalkateriä. Pelkää lantiolla. Lantiota sisälle niin paljon, että suksi menee kantille. Mitä tää on?
Oli uljan näkös. Joo.